Arvoisa kansleri, hyvät yliopistolaiset ja yliopiston ystävät, dear excellencies. Viime vuosina yhteiskunnat ovat kohdanneet isoja globaaleja kriisejä. Koronavuosien jälkeen Euroopassa jatkuu edelleen sota, jonka päättymisestä tai lopputuloksesta emme tiedä. Kulunut kesä on osoittanut, että tilanne itärajan toisella puolella voi muuttua vuorokaudessa. Arvaamaton maailmantilanne on tuonut epävakautta talouteen ja uusia jännitteitä maailmanpolitiikkaan. Valtiot vahvistavat omaa turvallisuuttaan samalla, kun hybridivaikuttaminen lisääntyy. Olemme ennakoimattoman edessä myös monen muun asian kanssa. Saamme yhä huolestuttavampia viestejä luontokadon ja ilmastonmuutoksen etenemisestä. Tekoälyn kehitys on ottanut lyhyessä ajassa isoja harppauksia eteenpäin ja muuttanut arkeamme nopeammin kuin ajattelimmekaan. Kotimaassa uusi hallitus on aloittanut työnsä. Hallitusneuvotteluiden tuloksena suomalaisen politiikan suunta on muuttumassa merkittävästi edellisestä 4 vuodesta. Keskustelu yhteiskunnamme arvoista on käynyt kiivaana. Isot ja nopeat muutokset sekä vaikeus ennakoida tulevaisuutta ovat otollista maaperää epävarmuudelle ja jopa pelolle. Jos emme tunne tapahtumien syitä ja osaa ennakoida seurauksia, näemme helposti ympärillämme uhkia ja mahdollisia menetyksiä. Hyvät yliopistolaiset, me yliopistossa koulutamme osaajia tuntematonta tulevaisuutta varten. Muutos ja murrokset ovat välttämättömiä eteenpäin vieviä voimia. Tieteen tekeminen on uuden etsimistä ja tieto uusiutuu nopeasti. Sen takia ratkaisevaa on taito toimia muutosten keskellä. Joustavuus ja kyky mukautua, eli resilienssi, on olennainen taito niin yksilöille, yhteisöille kuin kokonaisille yhteiskunnille. Sitä ei voi antaa toiselle, vaan se pitää rakentaa itse. Yksilön resilienssiin vaikuttavat oma motivaatio ja itsensä johtamisen taidot. Keskeistä on myös kokemus siitä, että kuuluu yhteisöön. It is crucial that each of us feels they are part of the university. In our diverse community, there is no room for racism or other forms of discrimination. As individuals, we belong to a faculty, a team, a student group, a course group, a student association, and altogether we belong to the University of Helsinki. Together we make our university community resilient. As a community, we are only as strong as our ability to live through change and face the unknown challenges ahead of us. This requires everyone to establish shared practices and ways of preparing for change. In the 2 years of coronavirus pandemic, university practices changed faster than they had done in decades. This demonstrated that good things too have come of the crisis, and that it has brought our community closer together. New ways of learning and teaching have come to stay. University teaching has become increasingly diverse, particularly through digital opportunities. An essential part of building resilience is ensuring the well-being of the community. The coronavirus pandemic raised the demand especially for student well-being services. To ensure that no one is left on their own to deal with challenges, our investment in student guidance and well-being will continue to be systematic. Hyvät kuulijat, yhteiskunnallinen resilienssi syntyy muun muassa siitä, että meillä on yhteiskunnassa tunne tasapuolisuudesta. Silloin voimme hyväksyä muutokset ja näemme niiden tuomat mahdollisuudet. Globaalit ja kansalliset yhteiskunnalliset kehityskulut ovat monimutkaisten tekijöiden summa ja asettavat isoja vaatimuksia yliopistokoulutukselle. Vaatii pitkäjänteistä tutkimusta, osaamista
ja sen kautta ymmärrystä, kun ratkaisemme maailmanlaajuisia kestävyyshaasteita tai kun luomme pelisääntöjä uusille tekoälyn kaltaisille yhteiskuntaa muuttaville toimintatavoille. Monitahoisten, globaalien ja paikallisten haasteiden ratkaisu vaatii monia ratkaisijoita, yhteistyötä ja tieteiden välisyyttä. Analyyttisen ja kriittisen ajattelun taidot ja ongelmanratkaisukyky ovat ne taidot, jotka me yliopistoista annamme. Taidot ovat sitä, että löydät asioiden välisiä yhteyksiä, näet kehityskulkuja, ymmärrät kokonaisuutta ja saat uusia ideoita asioiden ratkaisemiseksi. Näitä taitoja vaaditaan kaikilla yliopistokoulutuksen tasoilla kandista tohtoriksi. Meillä yliopistossa on käytössämme uusin tieto, jonka avulla ratkaisuja voidaan etsiä ja ymmärrystä yhteiskunnasta lisätä. Yliopistot ovat siksi toivon tuojia. Strategiassamme painotetaan tieteenalaosaamisen syventämistä, korkeatasoiseen, monialaiseen ja riippumattomaan perustutkimukseen panostamista sekä tieteenalojen välisen yhteistyön vahvistamista. Olemme osa yhteiskunnallisten tapahtumien kokonaisuutta ja luomme tulevaisuuden teoillamme. Vi vill vara föregångare i hållbarhet och ansvar. För detta krävs mångvetenskaplighet. Vårt universitet bidrar till ett mer hållbart samhälle genom forskning, undervisning och samverkan med samhället. Vi vill skapa en hållbar vardag vid universitetet. Helsingfors universitet är lika stort som en medelstor finländsk stad, vilket innebär att sättet på vilket vi arbetar också internt har betydelse. Vårt mål att bli koldioxidneutralt senast år 2030. I vår färdplan kan alla vid universitetet identifiera de åtgärder som de själva kan främja för att vi ska nå målet. Vi tror också på innovationer som skapar hållbar tillväxt. Våra kuvösprogram för samman studenter, forskare, innovatörer med mentorer inom företagsvärlden och kommersialiseringsexperter. Biosphere är det färskaste exemplet med fokus på bio- och cirkulär ekonomi. Nexus bidrar till att påskynda den artificiella intelligensens potential. Viki Food Design Factory delfinansieras av Helsingfors stad. Den strävar efter att ändra livsmedelssystemet på ett hållbart sätt. Inom skogsvetenskaperna planeras innovationsekosystemet Forest and Wood Hub. Nanoform är en av våra framgångssagor som grundades för 8 år sedan. Nanoform gör den dyra och långa processen som läkemedelsprövning innebär hållbar. För 3 år sedan börsnoterades företaget som nu har globalt inflytande inom läkemedelsforskningen. Innovation främjas på alla campus. Vi har modiga experter och mångsidig kompetens för att med allt större genomslag kunna omvandla forskningsbaserad kunskap till praxis. Vi tror på att mångvetenskapligt och mångsiktigt arbete ger resultat som förändrar världen. Arvoisa yleisö, Suomi sai kesällä uuden hallituksen, jonka hallitusohjelma sisältää yliopistojen kannalta hyviä päätöksiä, mutta myös epävarmuutta tulevaisuuden suunnasta. Hallituksen päätös pitää kiinni korkeakouluindeksistä on elintärkeää yliopistojen toiminnalle. Pitkäjänteinen, turvattu perusrahoitus takaa tutkimuksen ja koulutuksen jatkuvuuden. Koko Suomen tulevaisuuden kannalta on tärkeää myös sitoutuminen tavoitteeseen nostaa tutkimus- ja kehittämismenot 4% bruttokansantuotteesta vuoteen 2030 mennessä. Viime aikoina on käyty keskustelua yliopistomme putoamisesta 100 parhaan joukosta
maailman huippuyliopistoja vertailevassa Shanghai-rankingissa. Me Helsingin yliopistossa ajattelemme, että nousu takaisin selvästi 100 parhaan joukkoon ja pohjoismaisten yliopistojen parhaimmistoon onnistuu vain, jos tutkijoilla on käytössään kansainvälisesti kilpailukykyiset resurssit. Siksi suunniteltua vuotuista 280 miljoonan euron TKI-rahoitusta tulisi kohdentaa vahvasti laadukkaimpaan tutkimukseen ja nuoren tutkijapolven määrän lisäämiseen ja heidän urapolkujensa parempaan tukemiseen. Yliopistot tulevat saamaan paljon yhteiskunnallisesti hyvää aikaan myös, kun tutkimus- ja kehittämistoiminnan lisärahoitusta kohdennetaan innovaatioekosysteemien syntymiseen korkeakoulujen ympärille sekä yliopistojen omiin kaupallistamis- ja yrityshautomotoimintoihin. At the moment, action on the part of the Finnish government to enhance the level of education and skills appears less certain. The increasingly strict immigration policy proposed has especially raised concerns in our community. There are 2,240 international degree students and 1,675 staff members from international backgrounds at the University of Helsinki. Those arriving in Finland as students establish bonds with our society during their studies, making it easier for them to stay here after graduation. We are also one of the largest employers in the country, with a key role in the recruitment of international talent in Finland. We are therefore in constant dialogue with government ministries, striving to ensure that all our staff and students have the freedom to concentrate on their work. Vain osaamistasoa nostamalla ja siihen panostamalla voidaan Suomen menestys taata tulevaisuudessa. Siksi maahantulon, opiskelulupien ja Suomeen jäämisen esteitä on purettava määrätietoisesti eikä rakennettava niitä lisää. Hyvät yhteisömme jäsenet, Helsingin yliopisto on 383 vuoden ajan jatkanut työtään yhteiskuntien hyväksi niin sotien, poliittisten kiistojen kuin monien muiden yhteisöjämme koettelevien kriisien keskellä. Tämä on vaatinut sekä muutoskyvykkyyttä että omista juurista huolehtimista. Yhteisön voima on aina suurempi kuin yksilöiden summa. Nykyisiä Helsingin yliopistolaisia ja alumneja on yhteensä jo 400 000. Isona tieteen puolesta puhujien joukkona olemme vahva yhteiskunnan muutosvoima. Tänäkin vuonna teemme työtä maailman parhaaksi tieteen voimalla. Hyvää uutta lukuvuotta ja önskar alla ett gott nytt läsår. I wish you a great new academic year.
Hyvä kansleri, hyvä rehtori, hyvät yliopistoyhteisön jäsenet ja yliopistomme ystävät, kära vänner, dear guests. Yliopiston strategiassa todetaan, että hyvinvoiva ja osallistuva yliopistoyhteisö on menestyksemme edellytys ja yhtenä tavoitteena on, että yliopistomme on paras paikka opiskella ja työskennellä. Yhteisöllisyys on tärkeä arvomme ja sen merkitys on korostunut, kun olemme joutuneet kohtaamaan erilaisia kriisejä viime vuosina. Yhteisöllisyys rakentuu sujuvasta yhdessä tekemisestä ja toiminnasta, vuorovaikutuksesta, yhdessä olemisesta, sosiaalisista suhteista ja ennen kaikkea luottamuksesta ja yhteenkuuluvuudesta. Yhteisöllisyys lisää osallisuutta, sitoutumista ja motivaatiota sekä tukee ja edistää avoimuutta. Efter de svåra coronaåren har vardagen så småningom återgått till det normala. Efter distansarbete och distansstudier har man delvis återgått till campus. Nya metoder och arbetssätt för distansarbete är här för att stanna, och det är en bra sak. Utöver distansarbete behöver vi också möta människor på våra arbetsplatser och i föreläsningssalar, i korridorer och på lunchställen. Många frågor kan ofta lösas under diskussion i korridoren utan att man behöver skriva meddelanden och vänta på svar. Möten ansiktet mot ansikte har mer mänsklighet mitt i alla sociala medier. Vi ser varandra, ganska vågar vi till och med ska hand. Vi kommer in i stämningen tillsammans. Energinivån i ett samtal kan variera mycket och är mycket lättare påverka i närvaro än på en datorskärm. Vi talar om saken ganska lite utanför ämnet och kommer in på överväntande språk som ofta öppnar upp för nya möjligheter att lösa problemen. Kasvokkain tapaamisessa näet, miten sinuun suhtaudutaan ja mahdollisesti havaitset omissa asenteissasi uusia piirteitä. Saat toiselta aikaa ja annat toiselle aikaasi keskittyen siihen hetkeen tekemättä muita asioita. Järjestäkää tiimien ja yksikköjen tapaamisia, sopikaa yhteisiä läsnäoloaikoja. Tulkaa paikalle ja ideoikaa yhdessä, miten sujuva työ, opetus, tutkimus ja opiskelu parhaiten onnistuvat sekä etänä että yliopistolla paikan päällä. Miten me voimme edistää yhteisöllisyyttä niin johtamisessa kuin yhteisön jäseninä? Yhteisöllisyyttä edistävät yhdessä tehdyt tavoitteet ja mahdollisuus osallistua ja vaikuttaa. Yhteistyöhön kannattaa ja pitää kannustaa. Tämän lisäksi satsataan myös yhteisiin, ei niin virallisiin tapahtumiin ja yhdessäoloon. Yhteisön jäseninä voimme kaikki monella tapaa vahvistaa yhteisöllisyyttä. Tutustutaan toisiimme, tuetaan toisiamme, annetaan positiivista palautetta, huomioidaan toisemme ja erityisesti kuunnellaan ja tullaan kuulluksi. Tervehditään ja ollaan reiluja. Yhteisöllisyys tarvitsee meitä kaikkia ja me voimme jokainen vahvistaa omia työyhteisö- ja yhteistyötaitojamme. Näiden taitojen kartuttamiseen on tarjolla paljon erilaista opiskelumateriaalia ja kursseja, muun muassa yliopiston henkilöstökoulutuksessa. Johtamis- ja vuorovaikutuskouluttaja Sari Kuusela on todennut, että yhteisöllisyyden parantaminen antaa tilaa keskittyä oleelliseen, sillä ei tarvitse enää etuilla, kun voi luottaa toisen tukeen. Syntyy yhteisiä näkemyksiä kilpailevien reviirien sijaan. Voi rauhassa syventyä tekemään parhaansa ja jättää näyttämisen vähemmälle. Ja yllättäen lumoutua siitä kaikesta erityisestä, mitä saamme yhdessä aikaan. Esihenkilöillä on merkittävä rooli yhteisöllisyyden luomisessa ja ylläpidossa.
Yliopiston strategiassa todetaan, että kannustavalla esihenkilötyöllä ja aidosti yhteisöä osallistavalla johtamisella mahdollistamme jokaisen ylioppistolaisen osallistumisen yhteisten asioiden hoitamiseen sekä työssä ja opinnoissa onnistumisen kokemuksen. Yhdistyksemme on vuosittain valinnut Helsingin yliopiston vuoden esihenkilön, tähän mennessä jo 23 kertaa. Henkilöstön tekemissä esityksissä korostuvat toistuvasti esihenkilön tavoitettavuus, jämäkkyys hyvällä tavalla, empatia ja myötäeläminen, yhdessä suunnitteleminen ja tekeminen, hankalien asioiden esille ottaminen ja käsittely sekä kannustaminen ja vahva luottamus. Yliopiston strategia lähtee siitä, että yliopiston rakenteet tukevat demokraattisia vaikutusmahdollisuuksia. Meillä on jo useita vaikuttamisen paikkoja ja tilaisuuksia. Osallistukaa yliopiston yhteisiin tilaisuuksiin ja toimintaan. Esimerkiksi syksyllä järjestetään työsuojeluvaalit, ehdokkaita haetaan työsuojeluvaltuutetuiksi, varavaltuutetuiksi sekä henkilöstön edustajia työsuojelun kampustoimikuntiin. Työsuojeluorganisaatiossa toimiminen on erinomainen kanava vaikuttaa työyhteisömme hyvinvointiin. Syksyllä avautuu myös koko yliopistoyhteisön aloite- ja ideakanava, joten nyt ideoimaan yksin tai yhdessä aloitteita yliopistomme toiminnan kehittämiseen. Kannustan teitä myös osallistumaan yliopistossa toimivien henkilöstö- ja opiskelijajärjestöjen toimintaan. Edunvalvonnan lisäksi tarjolla on laajempaa näkökulmaa yliopistoon, verkostoitumista, parhaimmillaan elinikäisiä ystäviä, tietenkään yhteisöllisyyttä unohtamatta. Community spirit is also about valuing and respecting each other. New coverage in the summer tends to be limited. Last summer, however, there was a flurry of news thanks to the start of the new government in our country, which is zero tolerance and racist debates. Our university has been doing emeritation equality work for a long time. Now more than ever, there is an order for equality and non-discrimination work. It is important for the community spirit that each member of the community feels needed and accepted. Jokainen meistä voi omalla toiminnallaan purkaa syrjiviä käytäntöjä ja luoda yhdenvertaisempaa työ- ja opiskelukulttuuria. Siis kunnioita, älä pilkkaa, älä oleta, kommunikoi, puutu tarvittaessa, pyydä anteeksi. Meillä jokaisella on oikeus turvalliseen työ- ja opiskeluympäristöön, jossa voi olla oma itsensä, kokea olevansa kunnioitettu ja arvostettu täysin omana itsenään. Kiteytän asian J. Karjalaisen laulun sanoihin. Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmiin katsotaan. Me ollaan sankareita elämän, ihan jokainen. Me emme ole täällä vain työntekijöitä, opettajia, tutkijoita, opiskelijoita. Me olemme yliopisto. Teille kaikille sankareille toivotan Happy Academic Year et God läsår, hyvää lukuvuotta. Arvoisa kansleri, rehtori, vararehtorit, uudet opiskelijat ja juhlavieraat, bästa kansler, rektor, vice rektorer, nya studerande och festgäster. Dear Chancellor, Rector, Vice Rectors, new students and guests. Mikä sinusta tulee isona?
Tähän klassiseen kysymykseen meistä jokainen tässä salissa on saanut vastata elämässään varmasti useammin kuin kerran. Joillakin meistä on vastaus selvillä, ja se on saattanut olla selvillä jo pitkään. Osalla saattaa olla pieni ajatus, olemmehan ottaneet opiskelupaikan vastaan tietyltä alalta. Osa vasta äskettäin ja osalla, kuten itselläni, siitä on useampia vuosia. Toisilla ei ole vastausta kysymykseen, ja siihen vastaaminen saattaa aiheuttaa stressiä. Voin myöntää, että itsellenikin tähän kysymykseen vastaaminen on tuottanut stressiä. Haluan kuitenkin todeta ääneen, että ei mitään hätää. Minulla on ollut kysymykseen useita eri vastauksia, kuten eläinlääkäri, urheilija, opettaja, mutta nykyään huomaan vastaavani useimmiten, etten tiedä vielä lopullista vastausta. Ja se tuntuu yllättävän rauhoittavalta. Frågor om framtiden för oss ofta att fundera över vad saker och ting betyder för oss. Vad intresserar mig? Vad är meningsfullt för mig? När världen, samhället och människorna förändras också uppfattningar om frågors betydelse. Utbildningen har en stor påverkan på de här temana. Och nu när ett nytt läsår börjar kan vi igen vända ett nytt blad i dessa funderingar. Yliopistoyhteisö tarjoaa ainutlaatuisen ympäristön tutkia ja ajatella juuri merkityksellisyyttä sekä maailmaa ympärillämme. Kun korkeakoulutuksesta puhutaan yhteiskunnassa, jää yksilö yleensä keskustelusta kauas. Siksi haluankin kannustaa teitä kaikkia tekemään tästä ajanjaksosta elämässänne itsellenne merkityksellisen. Etsi rohkeasti omia kiinnostuksen kohteitasi, ajattele kriittisesti ja ota opintoja poikkitieteellisesti. Keskustelkaa ja kuunnelkaa toisianne. Oppiminen ja ymmärrys kasvaa myös yhteisöissä, ei ainoastaan luennoilla. Personally, I can easily say that my time at the university has been the most significant in my life. I have been able to build my own significance by doing studies in different disciplines and by discussing with fellow students after the lectures. In my free time, I have worked in organizations and supervised the interests of students, both in my own faculty and in the student union. I have met new people, made friends, and followed my own path. This community is an opportunity to find yourself, to grow, to learn, and to create your own path. Tiedostan, että tämä saattaa olla helpommin sanottu kuin tehty, sillä meihin opiskelijoihin kohdistetaan valtavasti paineita ympäriltämme. Valmistumisaikojamme on tiukennettu, toimeentulomme on matala ja koostuu pitkälti lainasta, eikä tilanne ole helpottumassa. Paineita tulee siis monesta suunnasta, siksi haluan puhua vielä loppuun empatiasta. Yliopistoon tulee ihmisiä eri elämäntilanteista, taustoista, erilaisilla edellytyksillä ja odotuksilla. Me kaikki, professorit, opetus- ja tutkimushenkilöstö sekä muu henkilöstö ja opiskelijat, rakennamme yhdessä tätä yliopistoyhteisöä. Rakennetaan sitä arvostamalla toisiamme, kuuntelemalla ja oppimalla toisiltamme, antamalla tilaa omille ja muiden ajatuksille, tekemällä siitä omalla toiminnallamme turvallinen jokaiselle sen jäsenelle. Kun luomme aktiivisesti tällaista kulttuuria ja tematiikkaa yhteisössämme, näkyy se myös laajemmin yhteiskunnassa. Tämä on äärimmäisen tärkeää aikana, kun yhteiskunnassamme esiintyvä rasismi tehdään näkyväksi julkisessa keskustelussa, tasa-arvo, lehdistön vapaus sekä tutkittuun tietoon nojaaminen hapuilee Suomessa ja Euroopassa. Kuten sanoin aiemmin, oppiminen, tutkimus ja tiede syntyy yhteisöissä. Annetaan sille tilaa. Ollaan empaattisia itseämme ja muita kohtaan. Ollaan avoimia, niin opimme itse enemmän toisistamme, yhteiskunnasta, tieteestä, mutta myös itsestämme. Näillä sanoilla haluan erityisesti toivottaa kaikki teidät upeat uudet opiskelijat osaksi tätä yliopistoyhteisöä. Tehkää tästä matkasta teille itsellenne merkityksellinen. Ja vielä meille kaikille hyvää alkanutta lukuvuotta. En glad start på läsåret önskas till oss alla.
and yet another good start to the academic year for all of us.
Kiitos. Mä meinasin olla yksin. Mä meinasin olla yksin. Mut ne siniset silmät ja punaiset posket sai minut vietellyksi. Ne siniset silmät ja punaiset posket sai minut vietellyksi. Se kesä oli kuuma ja aurinkoinen ja juhannusruusut ne kukki. Se kesä oli kuuma ja aurinkoinen ja juhannusruusut ne kukki. Sillä pojalla oli olivililuonto ja nauru sen silmistä tuikki. Sillä pojalla oli olivililuonto ja nauru sen silmistä tuikki. Ja sen pojan kanssa me kuljettiin pitkin taivaan rantaa. Sen pojan kanssa me kuljettiin pitkin taivaan rantaa. Ja kynttilänvalossa me mietittiin, mitä elämä eteemme kantaa. Kynttilänvalossa me mietittiin, mitä elämä eteemme kantaa. Ja noin, ja mutta syksyssä saapui ja kuivuilla ja keltaisiksi muuttui. Syksy saapui ja kuivuilla ja keltaisiksi muuttui. Ne syksyn tuulet naurasi vei ja pilvet mielesi juuttui. Syksyn tuulet naurasi vei ja pilvet mielesi juuttui. Ja noin, ja ruusunmarjat ne punasina ja lehdet laittaa kultaa. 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 Se voiko talvesta selvitä, jos ei juurettele multa? Se voiko talvesta selvitä, jos ei juurettele multa? Ruusunmarjat ne punasina ja lehdet laittaa